tästä varmampi screenistä. Luonnollisesti aloitellaan tällä puukkokierroksella, kun tuosta lähtee tuo hieno kanaleikan video pyörimään. Ja Infernossa ollaan jälleen kerran. Ja lähdetään sitten selvittelemään ensimmäistä kertaa, että kuka aloittaa sitten CT-puolella. Niinhän tässä yleensä käy. Siitä joukkueet sitten saapuu tänne midin puitteille ja siitä lähdetään sitten mättämään. Ja ensimmäiset kaverit tipahtaa ja Rota ja Pox tipahtaa sieltä nunnakuittaa takaisin. Ja siinä se loppuukin itse asiassa tosi nopeasti tämä puukkierros Swissportin voittoa. Ja siellä Swissportti sitten heittelee komentoja. Kyllä siellä Swissportti jää tuonne CT-puolelle. Ja siitä alkaa sitten tämä ottelu. Ensimmäisenä pelataan tosiaan sitten tämä pistolikierros ja siinä sitten lähdetään seuraamaan, että minkälaisia ostoja siellä sitten joukkueet suorittelee. Ja siellä vähän otetaan granaatteja, pari kappaletta tonne noin ja suojia ainoastaan yksi ostettu, yhdet kitit, eli ei hirveästi ole panostettu tuohon suojapuolelle, mutta ei ole kyllä tuolla Abloin puolellakaan, eli sielläkin on aika lailla tuollaisella nakusetillä lähdetään menemään ja siitä lähteekin sitten granaattia tuonne midiin ja samoin tällä banaanissa tulee sitten tuplanaatit sinne ja pikkusen siitä Dog Wow Wow ottaa hittiä. Dog Wow Wow hän on aika merkittävä frägäjä täällä Abloin puolella, kun sitten tuolta löytyy toiselta puolta Duff J ja Jönssi, jotka on mättänyt oikein niin kuin urakalla noita killejä. Dog Wow Wow muun muassa on tuossa edellisessä ottelussa, joka hän oli, niin teki ihan järkyttävän määrän tappuja. Voidaan katsella tuossa jossain vaiheessa, kun tulee hiljaisempi hetki, niin vähän tilastoja myöskin. Siellä Dog Wow jo tulee sortin puolelta, pistää vähän kuulaa sinne sorttiin, mutta ottaa sinne myöskin pikkusen itse sitten enemmän tuota hittiä, ei tule tulosta tällä laukauksella. Ja sieltä tiputetaan Duff J, tuleekin sitten selkää ja tipahtaa Dog Wow Wow. Sitten siihen sortin puolelle longilla on tosiaan Duff J sitten tuolla kaarella vartioimassa, tiputtaa sitten muunien myöskin siihen. Ja sieltä tippuu myös Fancy GG ja siinä Duff J vetää ässät ensimmäisellä kierroksella. Nyt pistäkää klippiä menemään sieltä ässä ensimmäisellä kierroksella Duff J. Niin kuin äsken tuossa taisin mainita, niin löytyy täältä Swissportin kovimmista frägäistä ja siellä se näyttää sitten saman tien, että täältä pesee ja siihen tipahtaa Abloin koko hyökkäys, kun kaarelta puolustetaan tuon longia. Näin on siis ensimmäinen kierros pelattu ja siinä nyt CT-puolella pelaava Swissportti ottaa kyllä suvereenisti ton, tai oikeastaan Duff J ottaa hallinnan tästä mapista. Ja siellä mennään sitten seuraavalle kierrokselle ja säästöpuolella Abloin joukkue. Siellä on ostettu muutama pari pistoolia löytyy tuosta Handymanilta ja Moonilta, kun sieltä tullaan ja tonne midiin ja siitä savujen läpi ilmeisesti lähdetään puskemaan kyllä, sitten savujen läpi tullaan ja Dog Wow on siellä kädessä, Duff J on nyt sitten M4-kun kanssa päivystää tuossa kaarella, sieltä koko ajan tippuu Moonin, tipottaa nunnan, Duff J kuitenkin ottaa 2/3 tyypin tipauttaa siitä, nyt on Duff J tehnyt 8 fragia ja sieltä ottaa Duff J vielä 9 fragin tähän mennessä ja kyllä tässä on nyt aikamoinen teurastus, on yksi kaveri hallitsee koko peliä täällä näin ja siellä ottaa vielä assistit tuosta viimeisestä killistä, kun Jönssi tulee viimeistelemään 9 fragia. Siellä ei ole kuin 2 muuta tyyppiä tehnyt yhden fragia. Duff J siellä myllyttää. Nyt on niin kuin Duff J tullut servulle kyllä myllyttelemään aika tosissaan tällä kertaa. Lähdetään katsoa tosiaan, että jatkuuko toi meininki. Siellä osti tosiaan M4 ja sillä sitten teki duunia niin sanotusti tuolla aika kympillä. Kun täällä lähtee jo sitten tulemaan Abloin joukkue seuraavaan hyökkäykseen, nyt selkeästi tässä aseosto, ensimmäinen aseosto, ja otetaan pikkusen rauhallisemmin, sillä Handyman ja Moon on aika heikolla kamoilla, mutta muilta löytyy sitten vähän jonkinlaista utilitia, mitä voidaan heitellä. Tuolla pistetään toi banaani nyt savuihin, kun täällä samaan aikaan tullaankin jo Second Ministä, sitten lähestetään tota kämppää, kun siellä on päivystämässä nunna itse asiassa tuolla sortin puolella, jotenka siitä päästään nyt tohon varmasti tuonne appsiin sitten kurkkaan, mutta ei tästä lähdetäänkin katselemaan nyt midia, että pääsisikö sieltä ilmeisesti. Nyt tässä odotellaan vähän, että lähtisikö toi CT hakemaan jotain puskua samaan aikaan, kun täällä banaanissa tullaan jo vähän pitemmälle. Sieltä löytyy kyllä kuitenkin sitten Rota tosta aivan läheltä SMGn kanssa, ja kyllä siinä varmaan kohta käy niin, että Rota ottaa sitten aivan valoissaan nyt von Esiro siinä. Dog Wow kyllä kuittaa siinä, ottaa Rota ja samalla ottaa myöskin Poxun, kun täällä tullaan jo shortista, kun Moonia kuittaa nunnan pois. Nyt siellä on kahdella miehellä enää Swissportti pelaa, kun Dog Wow on painannut sitten saitille täällä niin Fancy GG:n kanssa. Ja pommi menee maahan ja riitteekin tilanteeseen kääntyy Swissportin joukkueen peli tällä rundilla. Ja kyllä sinne niin käy, että lähdetään säästelemään sitten noita asetta, sieltä poimitaan AK tuolta midistä. Ja sitten, vai kyllä sinne lähdetään ilmeisesti katsoa, että ilmeisesti riiteikkiä olisiko tässä nyt lähdetään hakemaan sitten. Kyllä siellä
tullaan tonne banaaniin, mutta siinä muuni päivystää. Ja joo, kyllä se menee sillä tavalla, että siinä riiteikki jää nyt tekemättä. Kitit kyllä löytyisi, mutta ilmeisesti tässä nyt halutaan säästää sitten nämä aseet. Siellä Doc Wow käy pikkusen kuittaamassa tuolta noin. Saisiko sieltä yhden? Kyllä, sieltä käy poimimassa sitten Jönssin pois. Ja näin, otetaan vielä yksi ase sieltä sitten Swissportin joukkueelta. Aika kovaa ampumista sieltä Jönssiltäkin. Itse asiassa Doc Wowlta näyttäisi tulevan, että siinä saa Swissportti olla ihan tosissaan sitten varuillaan, kun kaveri lähtee tuolta puskemaan. Siinä tultiin kyllä hienosti sitten useammalla kaverilla, että siinä ei Jönssillä sitten oikein ollut mahkua sitten ottaa. Sieltä olisi treidi varmasti tullut välittömästi. Ja seuraavaa kierrosta lähdetään pelaamaan 2-1 tilanteessa, kun Abloy pelaa terroristipuolta. Ja Swissportti täällä toimii sitten portin vartijana. Rata päivystää sitten täällä Boksun kanssa tätä B-saittia, kun siinä on Esiroa päässyt jo tuohon aika lähelle kattelemaan, että jos sieltä joku olisi sitten tuossa lähellä tai tulisi tuohon autolle esimerkiksi piikkaa tuota banaania, mutta kyllä siellä on nyt vetäydytty sitten aika hyvin tuonne saitelle, kun täällä tulee sitten tilannetta täällä parvekkeella, kun Fancy GG vetää seinän läpi Jönssin, ja nyt aukeaa sitten entry, saadaan sieltä A-saitin puolelta. Siellä on nyt tuolla Duff J on itse asiassa päivystämässä tuossa sortin puolella SMGllä, ja katselee tuota midia tuolta, ja varmasti saakohan siinä nyt pikkusen vihiä sitten, että pommi on tuolla rampissa. Kyllä siinä nyt lähdetään, Duff J lähtee puskemaan tähän, että pistääkö ensimmäisen kaverin siihen, kyllä pistää, Hedua tulee välittömästi dinkata ja tippuu myöskin Von Esiroa siihen, ja nyt ottaa siitä sitten AK:ta käteen, kun pommi painaa menemään, ja tuolla second midissä A-suuntaan, kun Doc Wowow tiputtaa Duff J, ja nyt lähtee pommi sitten kovaa vahtia alle. Tiedetään, että siellä kaksi miestä varmasti on tuolla B-saitilla päivystämässä, niin kuin ne on ollut siinä aikaisemmilla rundeilla, ja nyt A-saitti aukeaa sitten ton Duff J puskun jälkeen täysin Abloyn joukkueelle, ja lähteekö tässä nyt sitten tekemään retake, ja Nunna ilmeisesti lähtee sinne katsomaan, Boksulla ei tosiaan mitään aseistusta, eikä sillä rotallakaan löydy kuin pistooli, jotenka kyllä todennäköisesti käy niin, että tässä säästölle Swissportti menee. Sitten lähdetään kuitenkin katsoa toi banaani vielä, että josko sieltä joku fragi saatas, mutta siellä päivystää Doc Wow, vetää ensimmäistä päähän ja vetää toisenkin siitä nurin, ja siinä jää sitten Nunna enää ainoastaan ton M4 kanssa, ja lähteekö sitten Abloy siitä hakemaan sitä asetta ennen kuin tuo pommi räjähtää. Kyllä sieltä lähdetään kirjastosta tulemaan, ja nyt saa Duff J kyllä olla tosissaan varuilla, kun täältä tulee Abloilta kaksi miestä suoraan vastaan, ja saako siitä poimittua sitten. Nyt ei katsota yhtään kulmaa, ja hirveä spray kyllä tulee sieltä, mutta Nunna siinä sitten ottaa muunin pois, ja näin ei kuitenkaan sitä viimeistä asetta sitten Swissportin joukkueelta saada poimittua. Abloy kaventaa tilanteen 2-2 Doc Wowon parilla hyvällä fragillä, ja sitten sieltä Duff J lähti tekemään puskua, joka sitten epäonnistui sitten. Ja näin tosiaan aukesi toi A-saitti, kun täällä on tultu sitten bossin kanssa päivystelemaan. Duff J on tosiaan ottanut tommosen naku-bossin tonne noin, ja sillä lähti katsoa tuota midiä, jos sieltä olisi pikku pikin saanut, mutta se ei tällä kertaa onnistunut, ja sitten siirtyikin pitämään tuota boileria ja sorttia, kun siellä käydään kovat taistelut tuolla banaanissa. Siellä treidaa sitten Doc Wowow Boksun, kun Boksu käy ottamassa sitten ton Von Esiron Aploin joukkueesta pois, ja näin on peli 4-4. Tämä tietysti suosii tätä terroristijoukkuetta, kun tästä pystyy nopeat roteetit heittämään tuonne alle pelle. Ja kyllä siinä Doc Wowow jää tekemään tuota banaania vielä loppuun, että siitä saadaan täydellinen kontrolli, kun samaan aikaan sitten täällä ollaan tulossa appsi, ja siellä sitten vähän ammuskellaan jo omia. On pikkusen itchy trigger täällä handymanillä, kun pistää sitten Fancy GSG:tä vähän jaloille siinä. Jos siinä olisi ollut proper aim, niin olisi saattanut osua jopa päähänkin, mutta nyt menee vaan niin kuin pikkusen housut vereen, kun siinä Duff J päivystääkin sitten tuota kämppää tuossa. Sieltä otti yhden killin pois, Fancy GG jää tuolta Juu, kun siellä pommia viedään CT:stä. Ja nyt on kaksi puolustajaa kummallakin saitella, kun Jönssi tiputtaa Doc Wowon tuolta banaanista. Ja nyt on vähän pomminkantaja tässä yksin, lähtee tekemään pelejä tonne B-saitille. Ja näinkö tässä käy, että rota näkee nyt tuolta näkee. Kyllä nyt näkee pomminkantaja, mutta muuni kuittaa sitä ensimmäisenä rotan pois. Ja nyt siellä on sitten enää Nunna päivystämässä. Ja Jönssi saa itse asiassa, Handyman Jönssi siellä olikin päivystämässä, anteeksi.
ja tiputtaa sitten molemmat terroristipuolen pelaajat siitä ja näin ottaa voiton omalle joukkueelle. Swissportti ottaa 3-2 tilanteen, tukeva johto ei vielä kyseessä ole ja siellä kuitenkin terroristipuolella sen verran vähän rahaa, että tässä ei varmastikaan mitään ostoa lähdetä tekemään. Pientä pistooli-upgradea tehdään Fancy GGllä ainoastaan, siellä hän vähän enemmän rahaa, mutta mun esiroillakin näyttää olevan alle 2 000. Siellä on ostettu kuitenkin tuota CZ, ja sieltä lähdetään nyt tulee Second Midistä, tullaan kovaa vauhtia tuonne appsiin, tosin nyt lähdetään kyllä steppaa hiljaa, ja siellä kuitenkin puolet joukkoista painaa hirveällä ryskyttelyllä eteenpäin, niin varmaan siinä nyt on CT-puoli saanut sitten pienet vinkit, että sieltä porukka on tulossa, ja Dutch on nyt ostanut suojat sitten itselleen, ja vähän utilitia myöskin pystyy pitämään paremmin tuolla bossilla tuota midiä. Ja sinne lähdetään nyt tekemään pelejä, sieltä tulee yksi tuolta boileriin kohta, muuni painaa sitten parvekkeelta, on tullut tuonne kämppään sisään. Ja sitten tuolta löytyy, ja nyt tullaan sieltä sisään tuonne sorttiin, ja nyt ei kyllä kukaan osu mihinkään, niin kuin Dutch ja Nunna hoitaa sitten hyökkäät pois, Nunna ottaa vielä handimani sieltä pois, ja nyt ollaan sitten kahdella miehellä tekemässä enää tuota ekopuskua tuonne A-saitille, nyt lähdetään kuitenkin siellä kääntelemään tonne longin puolelle, kun siellä onkin Jönssi vastassa ja ottaa sitten viimeiset kaverit pois ja 4-2 Swissportti ottaa ja kasvattaa johtoaan. Ja tervetuloa kaikille striimiin, Rokka Fini täällä striimailee kanaliikan pelejä. Ja tosiaan siellä kiitos Falvista, Steppe ja te, mistari. Sitä Falvina piiku painellaan, niin päästään taas seuraavaan goaliin sitten eteenpäin ja tietysti sillä saa myöskin infot aina, kun täältä pelejä lähtee tulemaan. Tosiaan striimaili myöskin omia pelejä sitten tuolta Kvantelin joukkueesta, kun sitten näitä kanaliikan muita pelejä, kun siellä Dutch on ottamassa sitten tota midia haltuun tuolla bossilla jälleen kerran, mutta ampuu ohi. Ja sieltä päästään nyt kolmella miehellä tulemaan banaani, kun siellä on myöskin kämpässä sitten boilerissa käytiin hakemassa pikkusen, tai jos siellä olisi saatu tuolta midistä jotain entryä tehtyä, mutta ei ketään saada, ja nyt siellä koirasta sitten lähtee savua tulemaan, jolloin Doc Wowow lähtee kääntää sitten muualle siitä. Muuni tiputtaa boksu nyt tuolta banaanista, ja sieltä lähdetään tuleekin sitten, nyt on banaani käytännössä hallussa terroristipuolella, kun lähdetään sitten siirtämään myös neljättä äijää tonne banaaniin, ja nyt lähdetään sitten tulee tuonne saitelle, pystyykö sinne pitämään rota sitten tuon lukossa, ei pysty pitämään, nyt sieltä tullaan CT:stä myöskin tullaan puolustamaan, kun Jönssi painaa sinne, mutta se savutetaan ja poltetaan umpeen. Toinen sieltä ei päästä nyt puolustamaan sitten, joudutaan odottelemaan sitten. Kun sieltä käydään sitten hakemassa Jönssi pois, tullaan savun ja ton liekin läpi ja ottaa Jönssi myöskin pois. Ja riitekin hommi menee 2-4 tilanteessa. Siinä on pikkusen pehmeitä porukkaa löytyy kyllä tuolta Aploilta, mutta kyllä tästä taitaa näin käydä, että lähdetään sitten säästeleitä aseita. Siinä varmaan näitä exit-frageja yritetään tekemään. Dutch hakee tuosta kyllä kulmaa tuohon, että jos sieltä joku nyt tulisi tuolta Raksalta esimerkiksi ulos, niin siitä saataisiin kyllä varmasti otettua yksi pikki pois, ja sitten tilanne olisikin pikkusen helpompi, ja siitähän se tulee. Dutch tiputtaa Fancy GSGn pois, ja näin kuitenkin pommi pääsee räjähtämään tuolla saitilla, kun muun joukkue vetäytyy banaania pitkin, ja piste menee Abloin joukkueelle. Hyvin tasasta peliä jälleen kerran, niin kuin tässä on totuttu näkemään semi-pro-lohkoissa. Kovinkaan monta ylijuoksua tässä ei tosiaan ole selosteltu, paitsi nyt viimeiset pari peliä ehkä oli aikamoista ryskyttelyä, mutta tässä näyttäisi olevan pikkusen eri tahti. Ja seuraavalle rundille lähdetään niissä merkeissä, eli Ablo on ottanut lähes full oston, siellä muutamia utility-granaatteja puuttuu, kun siinä Doc Wowow paineleekin tuohon midiin jo kovaa vauhtia, eli mennessä lähtee katsomaan sitä kämppää, mutta siinä meneekin sitten Fancy GSG. Heittää pommin sieltä alas Dogille ja sitten Banaania on myöskin valloittamassa sitten siellä vuonna esiroa muunien kanssa. Siellä nyt Banaania on taidettu saakki haltuun joku, täällä tullaan sitten kovaa vauhtia myöskin tähän kämppään ja nyt savutellaan varmasti toi sortti tuosta umpeen, lähdetään katsomaan, että päästäkö siitä tekemään. Ei, kyllä sitä valoa laitettiin sinne ja rota kuitenkin tiputtaa tuosta sortista, taitaa olla tuossa lipan alla päivystämässä. Ja kyllä siinä sortin puolella varmasti oli ja lipan alla ja siitä ottaa sitten pari kaveria pois boksuun ja Dutch nyt tiputtaa sitten porukkaa tuolla B:llä. Siellä on vaihdettu vähän miehitystä nyt tonne B:n puolelle ja sinne jää sitten ainoastaan muunien yksin tonne eloon ja lähdetäänkö sitä hakemaan nyt sitten tuolta appseista, vai tiedetäänkö edes, että täällä viimeinen mies on. Ei taida tietoa olla siinä. Kyllä rota pitää nyt tuota midiä aika hyvin kiinni tuolla Famasilla ja varmaan haluaa sieltä sitten kuitenkin upgradeata tuota asetta. Samalla kun sieltä tulee uusia falloveita, Jesus ja Make. Kiitos, kiitos.
Falvista. Tervetuloa jengiin. Ja Muunia pääsee tässä pikku välispiikkien aikana sitten pakenemaan paikalta. Ja lähtee varmasti suunnittelemaan sitten Ablon joukkueen kanssa seuraavia pelejä, seuraavaa erää. Ja kyllä sinne mennään sitten Tero Appsiin oottelemaan. Ja Swissportin miehet istuu hyvin passiivisesti täällä saitella, kun siellä ehkä Boksu lähtee vähän kattelemaan banaania, mutta käy hakemassa siitä vaan uuden aseen ja käykö sieltä hakemassa myös rotaa yhden AK:n. Kyllä käy hakemassa päivittämässä siitä vielä aseensa. Ja näin on sitten tämä erä lusittu. 5-3 tilanteeseen mennään, kun siinä Ablon joukkue tuhottiin sitten 4 miehen miinuspuoli, miinus voittoisella. Ja seuraavalle kierrokselle lähdetään. Siellä lähtee Dokuavuolle ainoastaan pistooli käteen, kun tullaan tuosta rampista ja tuleeko tästä tämmönen midi-rykä. Siinä lähtee diikoita midiin ja savua, ja nyt lähtee kamaa kyllä todella paljon tuonne sortin puolelle. Ja nyt siellä vastassa sitten Jönssi, mutta Jönssi tipahtaa siihen, saman tien saadaan treidattua. Ja nyt mennäänkö A:lle vai mennäänkö B:lle? Kyllä nyt lähdetään hakemaan B:tä, mutta Nunna tulee nyt tuolta selkään ilmeisesti tuolta longin puolelta. Nyt pitäisi lähteä sitten puskemaan sinne saitille ja ottaa se haltuun. Ja näin mennään tekemään, mutta Nunna tipauttaa sieltä sitten Dog Wow Wown pois. Ja siitä tipahtaa myöskin Handyman. Ja nyt Fancy on enää jäljellä, kun siitä tullaan sitten hakemaan. Pommi on kuitenkin saatu maahan ja saako sitä, ei saa tiputettua, Boksu sitten ottaa myöskin sieltä Handymanin pois. Nopeasti tuli sinne kääntö sitten, kun ei saatu miestä ensimmäisellä laukauksella hengiltä. Ainoastaan 27 hän opeta Nunnalle jää, mutta se riittää. Ja 6-3. Nopea hyökkäys oli ja siinä pommi saatiin maahan, mutta oli ehkä pikkusen tuollainen epäonninen sitten tuo pusku tonne. Siinä jäi puolustajakin aika monta siihen saitille. Ja seuraavaa kierrosta lähdetään. Nyt on taas tämmönen kevyt sekalainen osto. Täällä on osa ostanut ja osa ei ole ostanut. Ja lähdetään tulemaan taas tuohon banaaniin. Siinä on hakemassa sitten Daftse ja Boksu tosta tosi läheltä tota hommaa, mutta joutuu perääntymään siitä sitten, kun tulee sen verran tulitusta. Ja siinä on myöskin tuo savu laitettu sitten tuohon, että siitä ei oikein näe, että missä vastustajan joukkue on, kun tässä lähdetään kääntämään sitten nopeasti tuonne A-saitille. Sieltä löytyy yksi ainoastaan löytyy tuolta partsin alta, ja sieltä varmasti lähtee nyt sitten kääntämään Boksu myöskin tuonne A:lle. Mutta nyt on kyllä rota siellä tekee duunia, Muuni kyllä ottaa rotan pois, ja nyt tulee kyllä Boksu suoraan selkään. Pääseekö tästä hiippaamaan nyt Fansin selkään, vai pitääkö Fansi? Fansi ei nyt kato kyllä ollenkaan tätä ovea, ja sieltä tulee Jönssi. Ja nyt kyllä on aika hakusessa molemmilla joukkueilla siitä. Fansi ottaa kaksi, ottaako kolmannen vielä. Nyt saa vaihdettua ase ja saa siitä vielä Daft Jane pois. Fansi teki kyllä, että hienot pelit, oli aika kärsivällinen, kun venas vaan siinä nurkassa. Ja ei kyllä niin kuin vastustajajoukkueen miehilläkään tullut niin kuin yhtään mieleen, että vois sen nurkan katsoa. Siinä mies seisoo siinä aivan vapaasti ja pystyy pistolle sitten kylmän viileesti suorastaan. Siinä kun vielä puukolla olisi vetänyt yhden jätkän, niin kyllä siinä olisi oikeastaan isot uploadit voinut heittää. Ainakin selostajan toimesta. Ja näin, Aploi kaventaa taas peliä. Ja nyt on ostettu sitten vähän isompaa pyssyä ja sillä lähdetään päivystelemaan tuota midiä, jos siitä joku lähtisi crossaamaan, mutta ei crossia ei tule, vaan tulee savu tuohon midiin ja sen jälkeen lähdetäänkin siirtymään tuonne B-puolelle. Boksu siinä päivystää. Nyt ottaa Boksu kyllä pois siitä, sen verran tuli piikkaamaan siihen leveästi, että saadaan siitä sitten Ablon toimesta hoidettua pois. Ja siellä on näköjään Duff J siirtyy vasta nyt tuonne B:lle, eli oliko sieltä sitten ollut kääntämässä tuonne A-puolelle vahvistamaan A-saitin puolustusta. Ja nyt sitten täällä onkin Ablon miehet jo etenemässä tänne banaaniin kovaa vauhtia. B-saitilla tosiaan ainoastaan tuossa CT:n puolella löytyy Duff J päivystämässä, kun Von Esiro on sinne tulossa. Nyt savutaan CT ja siitä tipahtaa sitten Von Esiro tipauttaa Duff J:n siitä pois ja näin B-saitti sitten aukenee. Siellä on CT-puolelta löytyy Jönssi tuommoista pikkusen ovelammasta kulmasta, mutta siitä ei pysty ampumaan, kun tuo savu on tuossa edessä ja joutuu sitten lähteä hiippailemaan tuonne, kun siinä Fancy GG pistää pikkusen kuulaa tuonne CT-puolelle ja siitä lähtee kääntämään sitten Esiro. Kuitenkin pitää oman kulman kiinni sieltä ja saatettua Jönssin pois ja näin sitten B-saitti rupeaa olemaan hallussa ja pommikin menee pikkuhiljaa sinne maahan ja sieltä sitten Nunna lähtee tekemään jotain yritelmiä, mutta
tässä taidetaan kyllä jälleen kerran siirtyä siihen, että vetäydytään pois tuolta, kun täällä onkin jo muunien selässä. Ja ottaako rotan pois? Ei saa rotaa pois, 5 HP:tä jää siihen rotalle. Siinä oli kyllä oli 1000 taalan paikka, mutta jäi käyttämättä tällä kertaa. Rota siinä hoitaa sitten nopealla käännöksellä jälleen kerran vastustajan pelaajan pois. Ja siinä varmasti lähtee nyt sitten Swissportin miehet taas säästelemään näitä aseita ja varusteita. Kun Abloy ottaa tästä erän itselleen. Mä pikkusen lähdetään hakemaan myöskin vastusta ja ilmeisesti katsellaan vähän kulmia, mutta ei kuitenkaan mitenkään aggressiivisesti lähdetä etsimään sitten, että missä Swissportin loput miehet on. Ja näin 6-5 taas kapenee peli jälleen kerran ja ihan mielenkiintoisenhan tämä on hyvä pitää. 12 erää tai 12 erää lähtee ja jälleen kerran täällä Abloyn puolella nyt siellä on kyllä saatu pikkusen jo paremmat varusteet. Ainoastaan yksi SMG löytyy samalla kuin Swissportin puolella pelataan sitten Dessuilla ja tuleeko tästä tämmönen naatti? Naatti, ei tule naattistäkkiä tonne. Yksi naatti lähtee tonne banaaniin, mutta sillä nyt ei ole vielä kalaa tullut näillä vieheillä tällä kertaa. Kun sen rakennellaan sitten boksu, rakentelee tuohon boostia ja sitten rotan kanssa rota menee siihen päivystelemään tuohon kukkaruukuille. Ja siihen saadaan tuommoinen ristituli-setuppi sitten näitä banaaniyrittäjiä varten. Tää on tehty sitten tämmönen perinteinen, eli otettu tää äpsi haltuun, kun täältä tullaan sitten poltetaan toi sortti tosta noin, käydään kattoo, aika mielenkiintoista tuo boileri myöskin tosta noin, siellä ei oma miestä ilmeisesti ollut varmistamassa sitä, kun siellä Dove Chase on tossa saitilla, sieltä tulee aika hyvä valo, ja nyt on kyllä muunia aivan lampuissa, mutta siinä ei lähdetä sitten hakemaan Swissportin toimesta, kun sitten täällä Dog Wowo suojaa sitten, ottaa jönsi pois, kun muuni hoitaa nunnan siitä, ja nyt on sitten saitti auennon, mutta siellä Dove Chase, pyssymies, pistooli, tuntuu olevan Dove Chasen vahvin osa-alue tässä pelissä, ja sillä nyt päivystää, varsinkin se Dessu löytyy, sillä pystyy vetämään yhdellä päähän helposti kypärän läpi, ja näin siinä Dove Chase lähteekin sitten toimittamaan. Nyt vaihdetaan tuosta midin puolelta tuonne appsiin. Ei, kyllä siinä taas tullaan takaisin tuonne midiin, käytiin vissiin pitää vähän ääntä sieltä, nyt tulee yksi mies tulee tuolta appsista, kun sinne tuleekin jo sitten toinen mies tuolta libraryista tuonne siteille. Siinä poltetaan nyt tuo pitti, mutta parvekkeen alla jää edelleen Dove Chase kattelemaan, on käynyt hakemassa sieltä myöskin itselleen aseen, ja oottelee milloin tuolta mies tulee tuosta parvekkeelta. Nyt lähtee plantti maahan, mutta ei estää plantin, ja nyt tulee hakemaan sitten tuolta parvekkeelta, mutta saadaan myöskin se pois, kun Fancy GG tiputtaa sitten sieltä viimeisen CT-pelaajan myöskin pois. Mutta pommia ei saada maahan ajoissa, ja näin menee kierros Swissportille. Siinä kyllä nyt oli pikkunen ongelma tuossa ajoituksien kanssa, miksei sitä pommia lähdetty tekemään aikaisemmin sitten maahan. Kyllä siinä aikaa olisi pitänyt olla, mutta näin siinä käy, eli siinä Fancy ei saa pommia maahan ajoissa, ja sitten Swissportille menee tuokin kierros. Joo, no näin välillä käy tosiaan, kun ei huomata katsoa tuota kelloa, ja siinä oli varmasti sillä Abloy-miehillä nyt pieni sisäinen keskustelupaikka. Mutta seuraavaa kierrosta mennään jo kovaa vauhtia. Fancy GG lähtee tekemään pelejä nytten banaaniin, siinä poltellaan tuo hiekkasäkkien tausta tuolta noin ja ajetaan sieltä viimeisetkin puolustajat tuosta banaanista pois, ja nyt banaanin hallinta on saatu sitten Abloyn joukkueen osalta, kun tässä myöskin toinen puoli joukkueesta sitten lähtee tekemään tota midipuskua tonne noin, nyt savutetaan longia, heitetään valoa perään ja lähdetään katsoa tuo sortti tuosta noin. Siitä ei kuitenkaan tällä hetkellä pelaajia löydy, vaan tuolta löytyykin sitten tuolta kärryiltä seuraava pelaaja, kun täällä on myöskin täällä appsista löytyy sitten toinen hyökkäjistä. Nyt tullaan vastaan, nunna tipahtaa, Dog Wowo tulee sieltä ja pikkusen prefireja myöskin sinne longille, sieltä löytyy Dove Chase tuolta sanotaan tämmöstä ninja-kulmasta. Ja ei paljasta nyt itseensä ilmeisesti tuohon noin joukkoille, kunnes nyt tulee esiin sieltä ja tiputtaa sitten Dog Wowon siitä. Nyt muuni varmaan lähtee perääntymään sitten tuosta aseelta, koska on jäänyt siihen yksin. Samalla kun tapahtuu kovat pelit täällä B:llä, siellä Vuone Zero tiputtaa boksun, kun rota ottaa sitten treidin siitä ja lähtee perääntyä sitten pommin kanssa tuolta B-saitilta. Ja nyt on vähän molemmilla saiteilla on tommonen treidailutapahtuma ollut käynnissä, ja nyt lähdetään kuitenkin sitten viemään tuonne A:lle, kun siellä Jönsi päivystää, nyt sitten on kyllä niin kuin Abloilla aika tiukka tilanne, että mitä tässä nyt lähdetään tekemään. Siinä Dove Chase tiputtaa myöskin Handymanin, pommi lähtee menee maahan, siis ei saada maahan pommia, ja nyt Fancy GG tässä jälleen kerran täällä asettelee tätä pommia. Nyt se saadaan kuitenkin maahan, mutta sieltä tulee sitten Dove Chase jo paikalle ja pystyy pistämään sitten viimeisen pelaajan myöskin pois pelistä.
Ja pääsee purkamaan pommia. Siitä rahat kyllä saadaan pois, mutta nyt Fancy GG GSGlle on ehkä pieni tuommoinen joukkueen neuvottelu, että pommi laitetaan maahan painamalla vitosta ja sen jälkeen se tulitusnäppäin, että se menee sinne maahan. Tätä kannattaa hieman kerrata ja se kannattaa laittaa nopeasti sinne maahan, niin jää ehkä vähän mahdollisuuksia sitten puolustaa myöskin sitä. Näin, 8-5 mennään. 14 kierros. Pari kierrosta pelataan ennen kuin puolia vaihdetaan, sitten lähtee Swissportti tekemään pelejä tuolla terveesti puolelle ja Abloi puolustamaan, mutta sillä aikaa vielä mennään tekemään sitten hieman hyökkäyksiä Abloin toimesta ja nyt lähdetään tulemaan sitten tohon, aivan tuohon savujen viereen. Sitten löytyy kyllä Duff J, joka puskee läpi ja nyt tippuu Duff J kyllä siihen. Aika rohkea pusku oli siinä kyllä Duff J:ltä ja tiputetaan sitten kylmästi siihen midiin, kun sieltä tulee naatti ja sitten Jönssi toimistossa on tämmöinen kolmen miehen pito ollut. Nyt tullaan kyllä sortista tullaan, siinä on kyllä savu edessä, pikkusen on huono savu ja siitä nähdään vähän kaveria ja nyt lähtee Jönssi pistämään sarjaa sinne. Onneksi on ainoastaan Famasi, ei pysty tekemään kauheasti tuhoa, kun siellä on tulossa sitten kaikki miehet, mutta sieltä pystyy edelleenkin savujen läpi ampumaan ja tiputtaa vielä kolmannen kaveri siihen. Nyt kyllä Jönssillä on kyllä tommonen kunnon niin kuin lottopäivä, ei muuta kuin lottoa vetämään, kun sitten savujen läpi pistää kaveria vaan nurin koko ajan. Ja näin siinä käy, että taas jälleen kerran Fancy GSG on yksin ja pommin kanssa lähtee menemään tonne B:lle, mutta rota siinä pitää kulmaa ja siihen jää myöskin Fancy GSG. Ja näin karjoutuu tääkin hyökkäys. Se alkoi ihan hyvin kyllä, mutta sen jälkeen siellä oli Jönssi Famasin kanssa ja pisteli sitten kaverit nippuun. Ja siinä tosiaan toi, kyllä oli tuo sorttisavu sen verran jäänyt vajaaksi, että sieltä pystyi näkemään sitten, että siellä terroristipuolen pelaajia siellä oli etenemässä tuonne longin puolelle. Ja siitä sitten loput sitten arvalla. 50% tietoa ja 50% sitten arvausta ja sillä tuli ihan hyvät tulokset tällä kertaa. Ja täältä kovaa vahtia. Nyt tullaan sitten taas tuohon midiin, siinä laitetaan jälleen kerran tuo savu, lähtee naatti ja sen jälkeen Doc Wow Wow pistää ilmeisesti valoa, sen on tuommoinen ekokierros menossa. Ja sieltä Duff J nyt tiputtaa Moonia ja tiputtaa Handymania ja nyt Duff J treidataan sitten siitä pois ja nyt vetäytyy sitten puolustajat tuonne siteille, kun täällä tullaan kovaa vahtia. Nunna kuitenkin puolustaa tuota pitistä, tuota appsia, mutta nyt Nunna tipahtaa siihen haulikolla, GST tulee paikalle, mutta nyt pitäisi saada jälleen kerran, pommia ei saada maahan. Siinä kyllä tuli puolustajat erittäin nopeasti tuohon siteille ja näin käy. 10-5 menee peli sitten, kun Swissporttien puolustaa aika tehokkaasti tämän oman CT-puolensa. Ja näin tässä isot pojat kirkolla on puhunut, että CT-puoli pitäisi olla tässä näin aika vahva tässä Infernossa. Ja Swissportti on pelikirjansa päivittänyt näiden ohjeiden mukaan aivan selvästi. Mutta lähdetään katsomaan sitten, että millä tavalla Abloin pelikirjassa tämä CT-puoli on piirretty. Näyttää olevan piirretty 3B2A, kun täältä lähdetään tulemaan sitten tuonne A-suuntaan tuolta second midistä kovaa vauhtia. Siellä Duff J ensimmäisenä on pommin kanssa, kun siitä tulee decoy tuohon midiin. Ja nyt lähdetäänkin kääntämään, onko tämmönen niin sanottu jojottelu taku tässä näin. Eli mennään pikkusen A-ta ja sitten pikkusen B-ta ja käännetäänkö sitten taas pikkusen A-ta. Nyt sieltä kyllä saadaan sitten pikki tuolta B:ltä ja saadaan toinenkin ja nyt se saitti sitten aukeaa ja sinnehän sitä mennään sitten tuonne B-saitelle pistämään pommi kiinni. Retake hommiin menee, kun täältä Abloin soturit sitten saapuu paikalle. Ainoastaan Fancy GSG nyt jää tuonne viimeisenä, kun siellä on 4 miestä saitilla ja siihen tipahtaa sitten viimeinenkin Abloin pelaaja. Ja 11-5 tilanteeseen mennään. Pistolikierroksen jälkeen Swissport ottanut myöskin tämän pistolikierroksen nimiinsä. 2-0 siis pistolikierrokset tässä matsissa Swissportin joukkueelle. Ja vakuuttavasti jatkuu myös terroristipuolella pelit. Ja siitä lähdetään sitten seuraavaan hyökkäykseen. Nyt laitetaan sitten 2 miestä B:lle ja 3 lähtee A:lle tuolla Abloin puolella. Ja lähdetäänkö sitä sitten piikkaamaan tuota midiä. Ei, siitä crossataan ja boksu tiputtaa välittömästi rankaseen siihen. Tulee granaattia ja pikkusen ruiskuttaa tuolla mäkille tonne. Ja siitä tipahtaa sitten puolustaja. Handyman myös tippuu Duff Jane toimista sitten sinne ja nyt lähdetään sitten puskemaan tuplapoltto tonne banaaniin, kun siellä on sitten Fancy GSG tuolla parvekkeella ja pystyykö siitä estämään pommiplänttiä, ei pysty, kyllä pystyy tipahtaa itse sitten siteiltä, mutta Doc Wow Wow tulee kyllä paikalle sitten ja saa tiputettua Jönssin siitä. Nunna ottaa kuitenkin Docin pois sieltä ja nyt pommi menee varmasti maahan. Siellä tuolla kaarilta löytyy sitten Von Esiro, eikä kyllä pysty mitenkään estämään siitä sitten Nunna. Tietää myöskin, mistä viimeinen kaveri on tulossa ja pitää sitten tuota longia kiinni. Ja näin käy.
Jengi on ihan ophan lukossa. En tiedä mitä tarkoittaa, mutta kuulostaa hyvältä ja jatkakaa sitä meininkiä. Täällä Swissport jatkaa tämmöistä meininkiä, että Oona, tää on aivan niinku 100-0 nyt myöskin täällä terroristipuolella. Duff J, 28, härkää tähän matsiin. Jönssille 14, kun Fancy GSGllä on 14 fragia, eli kyllä siellä nyt Duff J on heiluttanut tahtipoikkoja ja siellä heiluttaa edelleenkin, kun rota tipahtaa nyt siihen, mutta boksu kuittaa saman tien Duff J, rota hoitaa taas. Ja B, saitti aukeaa sitten näette herrojen saapuessa paikalle ja pommi menee maahan. Neljä miestä jälleen kerran hengissä, kun B-saitti on nyt lukotettu aika tehokkaasti, kun siellä lähdetään tekemään sitten tuota reteikkiä Abloin puolesta. Ja lukkopesät on kyllä todella juntturassa nyt. Nyt tässä tuntuu, että Swissportilla tuntuu olevan lukkopesien toiminta aika hyvin tiedossa, nimittäin lukotetaan kyllä sen verran tehokkaasti tätä peliä tuolta, että ei siinä auta mitään muuta kuin Abloin siirtyä sitten vähän tuonne kelailemaan, että mitä tässä voitaisiin tehdä, ja pommi pääsee tuonne B-saitilla sitten räjähtelemään pikkuhiljaa, kun sieltä myöskin sitten viimeiset miehet poistuu paikalta. Ja näin mennään. 13-5 tilanteeseen, kun Swissportti toteuttaa tuhoavaa suunnitelmaansa Abloita vastaan. Ja sitten katsotaan nyt sieltä asekierrosta kuitenkin, saadaanko, ei kyllä Abloilla ei saada asekierrosta, ei sitten millään, siellä on dollareita niin vähän, että niillä ei tehdä edes joutsareissua. Ja nyt lähdetään sitten tekemään jonkinlainen puolustussetuppi. Kyllä tällä edelleenkin pelataan normi meiningillä, että siellä on kolme tuossa, yksi longilla ja kaksi tuolla toisella puolella sitten, mutta se ei auta mitään, kun sitten tullaan viidellä miehellä läpite ja jyrätään se yksi mies sitten 5-1 tilanteeseen. Mutta Fancy GSG tiputtaa kaksi ensimmäistä sieltä ja nyt tippuu kyllä sitten Nunna ja Duff J tulee siivoamaan Fancy ja Handymanin pois sieltä. Ja näin se saitti aukeaa 2v3 tilanteessa, kun se Doki tulee aivan siihen paikalle ja tajuu, että ei hemmeti, tässähän miehiä vaikka kuinka paljon vastasta ja tipahtaa siihen sitten. Ja näin sitten siivotaan viimeisetkin CT-pelaajat pois 14-5 tilanteessa. Kaksi erää erottaa nyt Swissportin tästä voitosta ja tässä tosiaan on käynyt näin, että Swissportti on dominoinut myöskin tätä CT-terroristipuoltaan. Ei ole antanut yhtään erää nyt Abloin joukkueelle. Ja nyt siellä on jälleen kerran tommonen erittäin, no on siellä nyt saatu vähän niin kuin noita rynnäkkökivääreenkin tuonne, mutta sieltä löytyy esimerkiksi Handymanilta tommonen haulikko ja sillä nyt lähtee tekemään tota kämpän siivousta ja tuo on kyllä varsin tehokas tuossa tommosessa ahtaassa tilassa soitella tuota tuplajynttää, eli niin sanottua kanasämpylää. Ja kyllä sillä ihan hyvää tuhoa sillä saadaan aikaiseksi. Siellä voi käydä sitten vaihtelemassa aseita vaikka tehokkaaseen AK-rynnäkkökivääriin. Mutta kämppään ei ole tulossa ketään, kun täältä painetaan jo kovaa vauhtia B-saitille. Ja sieltä tullaan savuttaan CT. Nyt siellä on tuolla ja Jönssi tiputtaa aivan maagisella päälaukauksella Von Esiron sieltä. Ja saitti aukenee tämän laukauksen jälkeen aivan selvästi. Sieltä Dog Wow Wow tulee tuolta raksan kautta, mutta sieltä tulee seinän läpi dinkataan nyt Dog Wow ja se pysähtyy se eteneminen nyt sitten siihen. Ja sieltä tulee sitten vielä tuulet perään ja 50 HP jää jäljelle. Täällä on nyt hyökkäävä joukkue täysissä heloissa lähinnä. Ja sitten tulee nyt boosti, komea boosti tehdään, mutta Duff J haistaa tän ja tiputtaa Dog Wow ja tiputtaa myöskin Moonien sieltä pois. Ja nyt on enää kaksi miestä jäljellä. Ja kaksi miestä tulee täältä. Tulee raksan kautta. Saa tiputettua ensimmäisen, saa tiputettua toisen. Fancy GGSG tekee pelejä. Nyt tekee isoja pelejä. Pystyykö tiputtamaan seuraava sitä? Hyviä kuteja tulee, mutta ei onnistu. Jönssi sieltä ja rota siivoo sitten vielä Handymanin pois. Ja näin menee myöskin tämä erä Swissportin joukkueelle. Ja nyt on ensimmäinen ottelupallo niin sanotusti Swissportin joukkueella. Ei ole tässä Abloi pystynyt tekemään mitään puolustuksen osalta ja erittäin heikko osto tulee jälleen kerran. Kyllä kolmet kitit löytyy sieltä, mutta esimerkiksi Dog Wowolta löytyy paljon utilitya ja pistooli, mutta ei löydy minkäänlaisia rynnäkkökiväärejä ja main weaponitkin puuttuu sieltä. Samalla kun täältä tulee sitten koko joukkue painaa tuolta koirasta sisään ja nyt siellä on Moonia kyllä tulee, olen todella kusessa niin sanotusti. Sieltä tullaan päälle, ei kun katu jyrää, mutta saa tiputettua ensimmäisen, kunnes boksu sitten tiputtaa sieltä Moonien pois, kun sieltä tullaan sitten longilta longin lähtee savu ja nyt on saitti sitten hallussa Swissportin joukkueella. 4-4 tilanteessa kuitenkin retake ja nyt lähdetään
sitten rauhassa tekemään, koska kitit löytyy, kunnes Dove J sitten toimittaa tuolla sortin puolella, tiputtaa kaksi kaveria siihen, ja tähän taitaa kuivua sitten tämä retake-tilanne. 4-2 tilanteessa ollaan, kun täällä lähdetään pistoolin kanssa tekemään dogbowa, se tiputtaa ensimmäisen sieltä, mutta ei tiputa enää toista, ja nyt on sitten Fancy jälleen kerran on tilanteessa, missä pitäisi ottaa pois pitotappoja, mutta ei saa otettua ja Nunna tiputtaa Fancyn siihen. Ja näin päättyy peli 16-5. Abloy otti tässä kyllä valtavan kovaa löylyä. Sitten ensin pelattiin todella tiukkaa, mutta sen jälkeen kattokaa tuota loppurundia. Siinä otettiin 4 CT:tä ja sen jälkeen koko terroristipuolisko. Aivan, niin kuin, aivan jäätävät pelit tuli nyt Swissportilta. Siellä kyllä oli kirjoitettu pelikirjataan tämmönen, että eka worst we give them a little bit seema, then we pull them matto alta and throw them in the trash bin. Tällä lailla pelattiin tällä kertaa täällä Infernossa, ja aikamoiset selkäsaunat Swissportti kyllä antoi jälleen kerran, ja Dove J, 36 härkää, mitä tähän nyt voi sanoa, 8 MVPtä. Siellä kanareitingi kiittää. Eipä siinä, minä kiitän kaikkia, jotka tuli katsomaan, oikein mukavaa, kun oli taas näytti olevan katsojia ihan mukavasti täällä peleillä. Ja tosiaan tulkaa kattelee useamminkin näitä kanaliikan matseja. Rokka Finisellä ostelee täällä.